Moi YouTube ja nyt me aloitetaan Clash of Clans. No ja sitten tänne näin. Mitäköhän me tekitäis? Varmaan vähän päivitetään sitten sitten kun voi. Ja tämmönen pikku juttu. Minä olen joskus harjoittavia. No niin. Tästä vähän harjoittele tätä. Onhan tää ihan helppoa vielä. Mitäköhän tehtäis sekana? Tietysti, ostetaan tämmönen. Nyt ostetaan tämmönen. Ja ei nopeuteta. Noin. Tää on kyllä alkuun ärsyttävää. Kyllä se sitten siitä. Tääkin pitää vielä päivittää, että niin saadaan toi klaanijuttu. Sitten tää. Ja ei päivitetä. Tai nopeuteta. Rahat. Sitten taistelu. Oho, melkein tehdä. Nää pitää ottaa. Noin. Sitä pitää hyväksyä. Noniin. Sitten otetaan. Tätä Clash of Clansia tulee varmaan aika kauan. Mä ainakin uskoisin sillä. No, toi on ihan hyvä nimi. Sitten tee ainakin kanteen keittää. Ja ei. Odotellaan sitten vähän aikaa. Tässä on meidän kylä alku. Täällä on näitä ihme missioneita. Se on tämmönen tukala. Seuraavaksi tulee tommonen. Otetaan nyt vaan. Noin, sä oot vähän nopeammin. Sitten mä löin jouskari naisiakin. Noin. Sitten noin. No tässä on täynnä taas. Otetaan vähän aitoja tänne ja noin. No sitten loppu siinä. 4 tonnia maksaa. Sitten
voitais tänne hyökätä. Joo, tää on ihan hyvä niinku alku. Noin. Sitten tonne loput. Tuolta yksi. No. Toskin oli vielä yksi. Ups. No, pitää pärjätä tällä. Nyt ei tullut voittamaan. Jep. Nyt meni vähän huonommin. Mitä mä ainakin ootin. Oho. Oho. Mitä just äsken tapahtui? Jaha. Niin, tollain. No niin. Nyt ei onnettu. Nyt pitää katsoa tänne. Saatais vaikka vähän rahaakin. Tää on ainakin häviö. Ehkä jos noin sanoin, niin ei oo. Jep, ei ollutkaan. Jes, ei ollut häviö. Tappakaa vielä se, niin sitten voitto. Mitä pitäisi tehdä? Mulla on ton verran rahaa, niin... Mulla pitää varmaan vähän säästää. Ja voittoa. Noin, sit katsotaan mitä tää maksaa. Tässä maksuu vaan 10 tonnia. Juu, 10 tonnia. Joo, tähän niin joo. Näitäkin pitää kehittää. No, saadaan vähän nopea. No. Niin, ettei tarvitse ihan koko aikaa ottaa. Ja level. No ja no. Noin. Mietitäänpä. Kannattaako tänne hyökätä? Näin. Tänne. No hyökätä. Noin tonne ja nää tänne. Noin, nyt. Mä en sais hävitä tätä. Se on paha juttu, jos me hävitään tän. Joo, ei me taida tulla häviämään. Vai tultaanko jos toi tykki tuottais, niin sitten ei. No niin, nyt sulla enää mihin niin heltit. Ja miten noi pääsee tonne? Meni huonosti. Ja sairaan huonosti. 43% oli vaan Mitäköhän nyt tehtäis? Mitä pitäisi tehdä? Jee, yksi tyyppi taistelemassa.
Vois lopetella kohta tämä video. Onhan tää kuvattu 10 minsaa. Joo, vois lopetella nyt. Se on varmaan sitten moro.